on niin tämä optilinkkisysteemi. Elikkä wifi-valikosta aukastaan vain tulee vapko. No se on nyt yhdistetty. Sitten mennään vapko optilinkkisysteemiin. Tuolla on sinne laitettu nyt kärry rekisterinumerolla. Yhteys muodostettu perävaunuun. Täällä on kaikkea näkyy tuota. Eikö tunne ohjaa perävaunua. Heti on polttiasia tuossa. Niin tämmönen näkyy. Siinä on akselipaino, eli tällä niin kuin nyt lastataan. Nyt näyttää tyhjä painoa ihan oikein. Siinä näyttää joka akselille. Sieltä takaisin. Nostoakselit. Sitten tähän on turvasysteemi laitettu, että tätä pystyy niinku vahingossa laittamaan tätä. Se kysyy joka kerta erilaisen tämmösen kuvia. Ja nyt kun on tuota rattaat maassa, deaktivoi akselit. Täällä on nostoakseli 2. Mä en tiedä miksi nämä on niinku väärinpäin. Nostoakseli 1. No nyt nää painon vahingossa. 1. Niin. Elikkä 1, tuosta kun painetaan. Nämä hippeillä on väärinpäin nämä napit, en tiedä minkä takia. Mutta nyt se nostaa tuota teli ilman ja tätä tuosta kun painetaan, niin sehän pitäisi nostaa tuo. No nyt se lähtee vai mihin. Nostaa nytten tuota tuon kolmosakselin ja ja nytkö se on tälleen deaktivoitu tämä järjestelmä, eli kun nää pannut tuon kolmosen maahan, niin kun nää ajaa aina viitonen ylhäällä yleensä. Eli nytkin jätän tämä tämmöiseen asentoon tämä järjestelmä. Niin se automaattisesti, kun kuorman tein, ja kun se nousee, oliko se tässä, katsottiin tuossa Vapkon koneella, niin oliko se 3,8 baaria. Kun tulee siis tietenkin näihin kolmosen ja nelosen pusseihin painetta, niin se silloin puottaa automaattisesti tuon viitosen alas. Ja samaa sitten purkaessa, että kun minä puran kuorman, ja siinähän saattaa olla vaikka puoli nippua jäljellä tuossa tässä takanipussa, jos siinä vaan baarit menee alle 3,8 baariin. Niin se nostaa automaattisesti sitten viitosen ilman ja se pysyy niin pitkään tuo aktivointi voimassa, kun auto on käynnissä. Elikkä jos on lyhyen matkan ajossa, niin se on käytännössä koko ajan käynnissä auto. Niin. Se pelaa tämän järjestelmän. Jokuhan voi sanoa, että no sehän on samasta nappia ja muuta painella, mutta jos sattuu, että ei muista painaa napista teliä alas. Se pelaa niinku automaattisesti. Ja täällähän on sitten kaikkia mahdollisuuksia. Mennään tähän alakuvalikkoon. Perävaunun tiedot näkyy tässä. Täällä näkyy ihan valmistajan tiedot, mikä on malli. Sitten on modulaattori, eli onko se tuon EPS-boksin koodia. Siinä näkyy paljonko on kilometriä tähän mennessä ja paljonko on säiliössä ilmanpaine. Tuosta mennään takaisin. Tähän valikkoon pystyy sitten lisäilemään mitä vain. Eli tässä on nyt niinku pikavalintana. Tuosta näen se akselipainohomma. Nyt se näyttää väärin, kun se on tuo viimeinen akseli ilmassa. Ja tuosta niin se menee sen telinnosto. Perutetaan siitä. Ja tuossa on lisää poiston nappi. Ja täältä löytyy jumalaton liuta näitä vaihtoehtoja. En edes tiedä mitä kaikkea. OptiTire. Onko toi joku renka ilmanpainesysteemi, joku ODRT. Sitten on diagnoosi, pystyy vikadiagnoosin kahtamaan. Sitten se laskee ilmeisesti pussien painejen mukaan niin kaltevuuden. Eli se näyttää asteissa sitten montako astetta on kärrykallella. Ja täällä on ohjausakseli, joku PVA.
asfaltin levittimen jarru, mikä Gio FKD Ponce Control. Sitten on joku inspektion kääntämä. Mutta tässä ei ole nyt tosiaan ole päällä muuta kuin akselipaino ja akselin nosto. On niinku aktivoitu. Ja se nyt pelittelee, kun tuota minä alan kormaan vain tekemään, niin se laskee teli automaattisesti alas. Semmoinen minäpä ajan. Juontamalla viimeksi otin. Tästä on näkyy otettu tuo portin pilari pois, niin tännehän nyt sopii ihan ihmisiksi. Ikkunaa se pitää olla auki, kun hankalan paikkaan lähtee. Ei tässä kyllä pitäisi olla muuta kuin se yksi nousu tyhjänä vai semmonen. Vähän epäilyttävä. Pannaanpa tuonne. WhatsAppi, että missä sitä on. Joo, sehän pelasi se telinnosto homma, mulla ei vaan ollut kameran väljyssä, kun puri sitä kuormaa. Kyllä se vaan nosti ilmaa sen liitosen. Tai se nosti jo ilman, kun siirrin nipun eteen sen.
Mutta tuota, kyllä se pelasi niin kuin piti. Tässä on näitä lähtee näitä pikkupäjäätyksiä toivottavasti tulee. Ei oo hirmu liukkaa. Semmonen sentin liisteri tuossa. Puolitoista nippua tällä tulee emman. Tästä tulee tätä nousua tänne. Katsotaan miten se tässä käy. Tähän pitää kyllä saada vauhtia niin paljon kuin vaan tohti ottaa. Toivottavasti täällä ei mehtakoneen miehiä enää, mutta... Käänny nyt pärjää. Sen verran tiukkia mukki, ettei oikein luppaa, kun sitä pitää mennä päällä. Joo, pa se joo.
Eipä siitä tää kokeile tuossa. Tää kokeile sit. Kyllä se täältä nousee. Nousee, mutta tuota... Mennäänkö ne tuonne tien laittaa sitten? Miksi se ei mene kuin myötämäkiä, jos pyssyy vain jäljellä. Sehän se on. Panna vaan viviä päälle sitten. Ei nyt kameraa, ei nyt yhdistetä. Laitetaan manuaalisti tuosta peliala. Mulla sattuu vähän väärään kohtaan tämä aalto. Taas. Oi saata. Poikki oli puu. Poikki oli ja tipahti lokaasuojaan. Ainakin sattuu, että keliin kuivuu, mutta täältä pystyy ajamaan enemmän, koska tuossa oli ainut tuo tukkipino, mikä oli niinku koituvujen alla, niin ottaa tuosta tukkipinon nokka näköisesti. Se voi olla, että nämä jäävät nämä koitupuun ajamiset jäävät sitten tuota talaamme. Tukitkohan tätä saapua, minä nyt otan tämä että saapin tuon tukkipinon tuosta näkyy. Suoraan nämä, että eivät ole kovin ristiromkkelissa, kun ne kahdella nivulla täältä nyt tuunut. Täällä on tämmönen varma kooroli. No eipä se ollut hirveen varma kooroli ja vojen välissä. On painavia. Miesti vesi lentää, kun koorana appii tuota parempaa. Totta tästä nyt yhdellä kuormalla saa näköistä.
tuolta ottaa noita korkeampia, koska niin läheltä aina menee tuo. Pyöräyttää kourallisen, niin näyttää, että se osuu tuonne ja nehän lentää sitten tuonne auton kohti katolle ja jotain vaikka nopuu. Kesällä olla niin olla ihan oikeat karkeat kesävetoset eikä talven yli ajetu talven vetoset. Se karkea palakuvio mikä se on, mikä semmonen miseliini verksin pintaan. Joku ajella tuommoisessa rallikassa missä se on, että se on Uraa täynnä. Niin. No sehän on justiinsa paha, että kun se sitten edellisen talven veto, että ei enää mene seuraavaan talveen. Monestikaan, että se sitten välikelin renkaana, mutta välikelillä taas pitäisi olla syysliukkailla, niin taas hyvät renkaat. Niin se pitää sitten kuitenkin tavallaan rekisteröidä aina sitten niin tehtaan se portti. Se niin tunnistaa tuota kuin viivakoodin lukijan lukkeen. Mitä tätä mäkärää nyt on hävinnyt periltä, ei nähä nyt. Joko ne tuota kuulituksessa puuttuu. Miten se täällä tämä reuna on? Olisiko se vähän pitempiä laittaa tuohon päälle, kun ne tulee kuitenkin sitten pohjan puiksi. Ei tommosen lyhyisten pätkien päälle tarvitse laittaa kassaa. No. No nytkö ne kaikki pyörii tänne keskelle? Jonkunnäköistä tuloa alkaa kehittelyä. Mitä se näyttää nyt tuohon oikein tuohon? Se sitten kuitenkin se kokonaispaino niin valehtelee tuossa niin autossakin. Niin.
ja painoa se nyt näyttää ihan oikein. 7,2 tonnia. Noin, siinä on nyt 17,5 tonnia, eli se on niinku ihan oikea etunivun paino. No vähän tuonne reunalle, niin ei tuota kovin korkealle jättö nostu. Ei tyhjää keiku. Ei tyhjää keiku, kun menneet. Tulovathan meillä oli edessä päin.
paha, vaikka se on kuivana ollut, niin kun se kulkee tuommoisessa männikössä tuolla urakossa, niin se ei vaan kuivu, kun siihen ei pääse aurinko ja tuuli. Siitä
siinä on varmasti on mitään viihdyä. Se nyt tämä jaa tässä on kauhean oksatuksu, eikä tässä tämä päällimmäiseksi sillä on. Otetaanpa tuo tuolta pois, mikä eri kättelyssä tipahtuu. Se tosi puoli jalan, kun se oli niin naftistettu. Eihän se nostanut. Persenni alhaalla tuossa. On nämä vieterit nousemaan ylös. Taspa se siitä. No. Minä näen ne hanskat. Täällähän ne on rungon päin. Täällä on uusia kuormaviinoja ilmasta. No joo, minäpä herrasin sen vielä kahvit tuossa katolla ja kyllä. No, mikä täällä on auto nyt? Lähtisikään tuon ykkösellä talumaan tuosta. Lähtee, katso nyt tasaiselta herranen aika ykkösen. Mennessä. Joo, siinä on joku auto tuossa, minä vaan katkasin vähäksi vaan. Jaa, ei se ollut, se oli vissiin nämä. Joka on käynyt tuota tätä tietä korjaamassa. Totta, ne on tullut kahtomaan, että miten täällä homma pelittää. Kun on pitkää valloa päällä, niin näkee kaikki kivet ja kannut. Tästä se puuttu silloin viimeksi. Se, tuo murskeni siihen oli joutunut nipun puottamaan, kun se ajatellut. Oli vain yksinkertaisesti niin liulas, että ei rataas pitää. Mennäänpä vähän täältä heinikon puolella. Ei vaan vahingossakaan luiskahattu. Rellun piuhakkees.
En mä näkee, kun minä nupilla tuu hakkee täältä, että minkälainen tähän jäävi tänne. En uskalla kyllä luvata, että aamulla tänne tullaan. Tietenkin jos nupilla kehtaavat juontaa. Nupilla jos juontavat, niin silloin saattaa mennä. Tuo kärry tuolla. Tämä se on niinku pahin kohta tässä, jos se tuota... Tässä tuota saatana lähtee luistamaan tuonne laittaa. Voi saatana, niinhän se tekee. Mene. Ei tältä onnistu, helvetti. Ei tämä on niinku... Tämä on niinku talvella ei ottaa liukasta mäkkää tuut alasti. Moottorilla antaa vähän jarruttaa, niin ei kun suttiin vaan lyö. Minäpä alan soittamaan tuonne, että ei kannata tulla aamulla, etteivät kerkeä alkaa nukkumaan. Katsotaan mä tuossa myöhemmin.